Tähän aikaan kesästä iso joukko nuoria puurtaa kesätöissä kunnilla ja kaupungeilla ympäri Suomea. Toimitusjohtaja Aija Tuimala Kuntarekryfiistä, kuinka paljon kunnat palkkaavat kesätyöntekijöitä nykyään? No tältä vuodelta ei ole vielä valmistunut tilastoja, mutta jos viimeisiä vuosia katsoo, niin se on aika lailla siellä samoissa lukemissa ollut vuosittain 40 000, vähän päälle 45 000 määrässä jopa. Eli aika suuri joukko. Minkäs tyyppisiin töihin sitten nuoria palkataan? Siinähän on kuitenkin pieni ero, että ootko alaikäinen ja esimerkiksi peruskoulutuksella liikkeellä vai ootko jo täyttänyt 18 ja on jonkinlaista koulutusta jo plakkarissa? Joo, tosi paljonhan kunnat työllistää nuoria, jotka ei vielä ammattia tai ammattikoulutusta omaa, ja silloin tehtävät on puistotyöntekijän tehtäviä tai turistioppaan tämmöisen kaupunkineuvojan tai sitten voi olla jonkun verran apua rakennustyömaille muun muassa, että tämmöisiä tehtäviä, mutta sitten on toinen ryhmä, joka on jo ammatillisessa koulutuksessa, eli silloin voi olla teknisessä toimistossa tekemässä asiantuntijan kesäloman sijaisuutta tai sitten vaikkapa tuolla sosiaalipuolella tekemässä hoitotyötä ikäihmisten parissa tai sitten muuten terveydenhuollossa. Aija Tuimala Kuntarekryfiistä, mitenkäs suosittuja kunta-alan kesätyöpaikat on? Tuleeko hakemuksia paljon ja täyttyykö nuo paikat? No ei ole ongelmaa eikä puutetta hakemusten suhteen, eli hakemuksia tulee todella paljon. Ja erityisesti nämä nuoret, joilla ei ammatillista koulutusta vielä ole, niin heillähän on kova tarve päästä töihin. Ja sillä hakevat sieltä usein omasta kotikunnastaan. Et siellä voi olla kymmeniä, jopa satoja hakemuksia muutamaa paikkaa, avoinna olevaa paikkaa kohden. Mutta kunnat on kyllä tosi kivasti tehneet niin, että niitä on pätkitty lyhyisiin jaksoihin näiden ensikertalaisten osalta. Eli silloin mahdollisimman moni pääsee harjoittelemaan sitä työntekoa ja vähän siihen työn syrjään kiinni. Eläketiedottaja Hannele Kantanen Kevasta. Nuorihan kiinnostaa kesätöissä pääasiassa se palkka, jonka he siitä saa, mutta ehkä siellä on joku, joka saattaa uhrata ajatuksen myöskin eläkkeelle. Kertyykö kesätöistä eläkettä? Toki, jos työ täyttää ne edellytykset, mitä eläkelaissa säädetään, ja yksi tärkeimpistä nyt nuoria ajatellen on se ikä, eli kun on täyttänyt 18 vuotta, niin siitä lähtien sitten karttuu eläkettä. Ja jos muutaman esimerkin sanoo, niin jos vaikka saa 1 000 kuukaudessa palkkaa ja tekee 3 kuukautta kesätöitä, niin kuukausieläke olisi sitten se vajaa 4 euroa. Ja sitten jos mennään isompiin palkkoihin vielä, niin 1 000 kuukausipalkasta saisi noin 7 euron eläkekarttuman. Kuulostaa pieniltä ja vaatimattomilta summilta, mutta jos ajatellaan nyt vaikka, että 5:nä vuotena käy töissä, niin siellä eläkekarttuma niiltä 5 vuodelta pelkistä kesätöistä on jo noin 30. Mites sitten toi eläkeuudistus, joka astuu voimaan nyt tuossa vuoden alussa, vaikuttaako se jotenkin kesätyöntekijöiden eläkkeisiin? Kyllä sillä tavalla, että ikäraja laskee 17 vuoteen, että sitten ensi vuoden alusta lähtien jo 17 ikävuodesta alkaa karttua eläkettä, eli parannusta on tiedossa. Hannele Kantanen Kevasta, pitäisikö esimerkiksi ensimmäistä kesänsä töissä olevan nuoren tehdä jotain erityistä, että sitä eläkettä alkaa kertyä, vai riittääkö se, että tekee hommansa hyvin ja saa palkkaa? No ehkä semmoinen perusasia, mikä koskee kyllä kaikkia muitakin kuin nuoria, mutta varmaan nuorilla ehkä on enemmän puutteita tiedoissa, että pitää niin kuin tarkistaa ja olla valveilla ja hereillä siinä, että työsopimus tehdään ja että kaikki työnteko tapahtuu laillisesti. Niistä laittomasti ja pimeästi tehdyistä töistä ei kartu yhtään mitään. Onko työsopimus sitten ainoa merkki siitä, että kaikki menee niin kuin pitääkin laillisesti? Se on yksi, mutta ei ainoa. Vaan kyllähän siitä palkanmaksusta joku tosite annetaan jossakin muodossa, ja siitä yleensä näkyy sitten, mitä palkasta on pidätetty verot, ja sitten sieltä näkyy myös eläkemaksun pidätys ja kaikki muut lakisääteiset, joita voi sieltä sitten tarkistaa.